karsintaa. Finaalihan on reilun 3 viikon kuluttua Finlandia päivänä 8. toukokuuta. Ryhmäelämiverisille 2100 metriä Sodexo lähtö. Lähtö on käsiolman mukainen. Lop 3. Niin lop för varmbrudi kahdesta tarvoitu sen tunnu meter. Chöris program meilitte. Lähtö otta liikkeelle starttiin runsaat 100 metriä. Lähtö hyväksytään. Yksi Airpro Presente pitää sisäradalta johtopaikan hyvin. Avaa 5 Rapido Streamline. 3 Piece of Metal on lähtenyt myös hyvin liikkeelle. Hakee paikan johtavan takaa. Ollaan ensimmäisessä kaarteessa. 3/7 Dennis Poco puikkaa toiseen pariin ulos. Näin 3 ulkona 4 Rockin Glaava. 3 sisällä 9 Labdo Villeneuve. 14 rataa 2 Pension Killer. Sisärataa seuraavana 6 Jaguar Point. Tuntumassa on 10 Callum ja porukan päättää 8 Dream Bow. Takasuoraan mennään ja avaus puolikas numerolla 1 Airport Present. Mennään aikaan 09.5. Vauhdikas avaus on 1,5 kierrosta matkaa maaliin 3. lähdössä pronssidivisioonan karsinnassa. Toista rataa ensimmäisenä 5 Rapido Streamline. 3 Piece of Metal on johtavana takana. 7 Dennis Poco toisessa ulkona. Sitten 9 Love de Villeneuve. 2 Pension Killer on 3. parissa. 4. parissa 4 Rockin Laava. 10 Callum. Ollaan kartumassa etusuoralle, sisärataa seuraavana 6 Jaguar Point ja porukan päättää edelleen 8 Dream Bow. Etusuoralla tullaan 1 Airport Present jatkaa kärjessä ja sen nimiin 1000 metrin väliajaksi saadaan 13.5.17 toinen puolikas. Lähdetään viimeiselle kerrokselle. 5 Rapid Streamline on puolittain johtavan rinnalla, 3 Piece of Metal johtavan takana, 7 Dennis Poco toisessa ulkona. Kirja ei ole vielä aloitettu, kun 900 metriä matkaa maaliin. Kärjessä jatkaa 1 Airport Present. Nyt suunnistaa 4. ulkoa 10 Callum. 3. kiertoon osaa kirjassa peränsä numeron 8 Dream Bow. Kärjessäkin lisää vauhtia 1 Airport Present. 3 Piece of Metal tulee sen tuntumassa sisärataa. Toista rataa 5 Rapido Streamline. Toisessa ulkona 7 Dennis Poco. Ja sen rinnalla on 3. etenemässä 10 Callum. 3. puolikkaan väliajaksi numerolla 1 Airport Present. 16.5. Lähdetään viimeiselle 500 metrille ja 10 Callum on edennyt jo kärjärinnalle 3. Sitä seuraa kirissä 8 Dream Bow. 6 Jaguar Point on kääntänyt myös 3. kiriin. 1 Airport Present hallitsee kärjessä. 3 Piece of Metal on sen takana vailla kiritilaa. 5 Rapido Streamline on sitkeä johtava rinnalla. 10 Callum tulee 3. 4. iskee sen rinnalle 8 Dream Bow, kun kaarrutaan loppusuoralle. Dream Bowta seuraa 6 Jaguar Point, joka kääntää puolestaan 5. ja viuhka kaartuu loppusuoraan. 1 Airport Present on johtanut koko matkan 8. Dream Bow on saanut loikkarin päälle 100 metriä matkaa maalin. 1 Airport Present pitää sisäradalla kärkipaikka. Ulkoa tulee 8 Dream Bow. Se kirii 2. Callum on 3. on 1 Airport Present. Viimeiset 500 metriä 13.5. Neljäs lähtö, 7-6 pelin avauskohde esittelyyn 18 minuuttia. Defileringom Arton minuuttar. Nyt siis käynnistyy pidennetty verryttelytauko. Ja 3. lähdö voittaa numero 1 Airport Present ja voittoaika on 14.2. Ja tulojärjestys on 1 Airport Present, 8 Dream Bow, 10 Callum et Otta Tiju Ordningsfölj mål lop 3. Hyvin meni Airport Present. Tekee paluun voittokantaan johtopaikalta. Mika Fors, miellyttikö tyyli? No joo, että kyllä siinä vähän hiomista vielä on, mutta täällä on tosi hyvä moottori, että hevonen tuntui sillä, että silloin olisi voinut vähän tänään ajaa kovempaakin tuossa matkalla.
Joo, niitä lopun laukkoja on silloin tällöin tullut. Oliko nyt mitään epävarmuutta maalisuoralla? Ei ollut. Lähelle kirivät, mutta... Niin, maalin paikka on tossa. Sen tiesivät sekä hevonen että mies. No, sanoit, että on kehittymisen varaa. Miten hyvästä miniästä puhutaan? No joo, että siinä on semmoisia pieniä juttuja, justin ne lopun laukat aikaisemmin ja sitten pikkusen kurviajettavuus on välillä huono johonkin kurviin ja niitä kun saadaan pikkusen paremmaksi, niin hevonen kyllä ihan ilman muuta, jos se rupeaa 13 tuloksia tekemään täydellä matkalla, niin kuin mä olettaisin, niin kyllähän sillä nyt pärjää jo tosi pitkälle, ainakin täällä meillä Suomessa. Monta hyvää saumaa tulevissakin lähdössä. Pyörylän Baronin 76 kohteen suursuosikin lämmitit jo. Minkälainen oli? No ihan oma veikee itsensä, että vähän purttailee omia aikoja ja jarruttelee, mutta tartissa se menee hienosti, mutta kaikki oli erittäin hyvin. Millä lailla lähdet lähtöä ajamaan? No ajakkomennosta lähdetään kovaa ja sitten mietitään sen jälkeen. Rintakaarella voittomielellä? No ei rintakaarella, mutta totta kai voittomielessä. Eipä muuta kuin onnea matkaan tuleviin lähtöihin, tsemppiä tästä. Kiti. Sodexon lahjoittama loimi yllään seremonia paikalle astelee uuniteltavaksi kolmannen lähdön voittaja 6-vuotias Runa Airport Present, joka ottaa uransa viidennen täysosuman ajalla 14.2. Hevosen on kasvattanut Russell C. Williams, omistaa Onkel Invest Oy Seinäjoelta. Markku Nieminen valmentaa, Mika Fors ohjasti. Ja voittaja onnittelemassa Sodexosta Anne-Mari Rokkanen. Ja Vermo tarjoaa kaikkien voittajahevosten kasvattajille ja omistajille kuohujuomaa voittajakorokkeella. Ja tästä vielä kunnia kierrokselle Airport Present Mika Fors. Seuraavaksi lähdön 3 Toto-tulokset. Tulojärjestys oli 1.80, Airport Presentin voittajakerroin 9.77, sijakertoimet 2.99, 1.82 ja 2.58, kaksari 38.08. Lähdön vaihto oli 27 778,50 €. Totoresultaat lop 3 Vinerots Niu Shottishu Spevplats 299 et otti 258 Twilling 38 08. Sitten tulokset lähtön